Eli lähtöauto liikkeellä, auton taakse kerääntynyt 8 kivikovaa 4-vuotiasta. Ryhmä on 4-vuotiaille Suomessa syntyneille lämminveresille 2620 metriä. Derbyn kevät suosikki derbymatkalla. Ajetaan 4 kuukautta aikaa suurin piirtein derbykarsintoihin. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Hyvin kiihtyvät 1 Quite a Lover, 3 Starton Camp ja suursuosikki 4 Andorra. Heittämällä keulaan, kun mennään kaarteeseen, pahoin laukkaa 2 Full Picture. 1 Quite a Lover johtaman kantaan. Kolmanteen sisälle on puikannut 6 Magical Princess. Toista rataa vetää 3 Starton Camp. Neljänteen sisälle 5 Stone Cape Tricky. Toista rataa toisena 7 RC's Arsenal. Ja sisällä on sitten 8 Core Catcher. Sisäradan letkaan pakittelee myös 7 RC's Arsenal. Andorra nimiin avauspuolikas. Mennään aikaan 13.9 ja jono muodostelmaksi tässä ollaan muodostumassa, kun on 2 kierrosta matkaa maaliin Derbyn kevät suosikissa. Johtava seuraa 1 Quite a Lover, 3 sisällä 6 Magical Princess, 4 sisällä 5 Stone Cape Tricky, 5 sisällä 8 Core Catcher, 6 sisällä 7 RC's Arsenal, sitten ne tulevat alkuun lakonut 2 Full Picture ja aivan viimeiseksi peruutteli 3 Star Town Camp. Sadekuuro vierailee Vermo-areenan kavio-uralla ja takasuoraan mennään Derbyn kevät suosikissa numero 4 Andorra Komen 0, 1000 metriä 15.3. Johtavaa peesailee 1 Quite a Lover, 3 sisällä on 6 Magical Princess, sitten 4 sisällä 5 Stone Cape Tricky, 5 sisällä 8 Core Catcher, 6. jonossa 7 RC's Arsenal, sitten porukan päättävät 2 Full Picture sekä 3 Star Town Camp. 1300 metriä matkaa maaliin ja 4 Andorra. Suur suosikki Toto 65 pelissä jatkaa johtopaikalla Jukka Torvinen kyydissään. 1 Quite a Lover Tommi Kylliäinen seuraa. Sisärataa 3. 6 Magical Princess ja Pekka Korpi. 4. 5 Stone Cape Tricky. Olli Koivunen hieman siellä sisäradan jonossakin ja kuikuillaan toiselle radalle. 5. sisällä on 8 Core Catcher. Viimeinen kierros käynnistyy. 6. sisällä jatkaa 7 RC's Arsenal, sitten 2 Full Picture ja 3 Star Town Camp. Ei vielä halukkuutta toiselle radalle, kun mennään tallikaarteeseen ja runsaat 800 metriä matkaa maaliin. 4 Andorra jatkaa kärjessä. 1 Quite a Lover seuraa. Vauhti alkaa samassa kiihtyä. 6 Magical Princess on 3. sisällä. 4. sisällä 5 Stone Cape Tricky. Nämä vaihtavat nyt peräkanaa toiselle radalle, kun takasuoraan auennut. Ja 4 Andorra polkee keulapaikalla. 2. tonni 13.4. Ihan hyvä kyytiä menty, vaikka jono muodostelmassa ollaankin taivallettu. Viimeiset 500 metriä käynnistyvät. 4 Andorra johtaa. 1 Quite a Lover seuraa. 6 Magical Princess etenee toista rataa. Perässään 5 Stone Cape Tricky. Sitten toisella 7 RC's Arsenal. Sisällä 3. 8 Core Catcher vielä mukana 2 Full Picture pääryhmässä. 4 Andorra kaartumassa loppusuorelle johtopaikalla. 6 Magical Princess puurtaa nyt rinnalla johtavan takana bussissa 1 Quite a Lover, 3. 4 5 Stone Cape Tricky, mutta 4 Andorra vielä hallitsee. Takana aivan kiinni 1 Quite a Lover, toisella 6 Magical Princess, tässä kärki kolmikko ja 4 Andorra vetää perille saakka. Kakkoset tiukkaa, 1 Quite a Lover seuraa johtavan takaa toiseksi. Voittaja 4 Andorra. Kaksitoista päätöspuolikas, 10 minuuttia, lähdön 5 esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan 4 Andorra, Jukka Torvinen 13.8. Andorran voitto tulosi ainoastaan 40 yli 2500 metrin matkojen
autolähetyksen Suomen ennätyksestä, joka on Mascate Matchin nimissä. On jo tämä voittajavaliokko. Andorra oli luottamuksen arvoinen. Jukka Torvinen, siinä matkalla pidettiin ihan puolireippaista vauhtia, vaikka kukaan ei sitä vaatinut. Kuka määräsi tahdin, kuski vai hevonen? No tänään Tamma vaati kyllä vauhtia, että se halusi mennä vähän reippaamaan, mitä mä olisin ehkä välttämättä halunnut mennä, mutta kyllä mä silleen luotin, vaikka mentiin reipasta, niin luotin Tammaan tosi paljon, että se on just tosi kovia lähtöjä ja kestänyt kovan matkavauhdin, niin en mä silleen ollut huolissani. 13.8.2 ja 6 tässä vaiheessa kautta, miltä se kuulostaa? No totta kai hyvältä, että hevonen kuitenkin ajatellaan, että se parantaa koko ajan tosi paljon, että kuitenkin viimeksi tosi kova suoritus alla ja pikku reenipaussi, niin kyllä mä uskon, että se tästä menee vaan eteenpäin. Jäikö sinne, korvat näyttää olevan vielä kiinni, jäikö sinne muuten minkä verran pateja varastoon? No siis varmaan jo kapasiteetin puolesta jää paljon varastoa, mutta mä veikkaan, että pikkusen tänään, kun hevonen oli turha innokas, niin ehkä nyt ei niin paljon kuin sitä voisi jäädä, mutta sille ei kyllä niin kuin tulokset olisi voinut just, että jos Tamma mennä vähän reippaampaan alusta, niin voitu ajaa pois jotain kymmeneksi. Onnittelut voitosta. Kiitti. Voittajaesittelyssä on neljännen lähdön derbyn kevät suosikin voittanut numero 4 Andorra. Korpelan tila Orimattilasta omistaa Reino Palomäki valmentaa ja Jukka Torvinen ohjasti voiton upealla tuloksella 13-8 tälle todelliselle nelivuotislahjakkuudelle. Voitto tulos jää ainoastaan 40 Mascate Matchin voimassa olevasta Suomen ennätyksestä. Onnittelut koko tiimille. Viisi minuuttia esittelyyn. Tulehdistys lähdössä 4 oli 4 Andorra, 1 Quiet Lover, 6 Magical Princess. Voittajan kerroin oli 1.28, siellä kerrotoimet 1.06, 1.31 ja 1.19. Kaksari 4.96, Andorra suursuosikki 6.5, 66,6% ja arvoavauskohteen jälkeen on 47 senttiä.